siitä. En minä sitä. Jaha, tämän vuosikymmenen ensimmäinen savottapäivä alkaa olla takana. Tässä selvii tuosta puumäärästä. Nyt tänään tuli hakattu, vaan tuossa oli mitään oikeasti, niin oli kuitupuuta oli aika paljon. Paljon ja paljon, mutta sanotaan sillä tavalla meikäläisen. Nyt minä mä ilta huomenna tuohon mäille. Ja siinä on ennen vielä enempi kuitupuuta. Tässä oli myös hakepuuta oli aika paljon. Vähän hiasti. Mutta nyt ollaan tässä on se. Tuossa on se peräaukko. Nyt ollaan peräaukko. Tässä vähän tuossa puhistot tätä pikkusen näitä oksia. Viimeinen olis niin sitkeä puu tuolla isomman puun sisällä, että me en annas vähän miten kestää sitä. Mietin jättäisi. Jätäpähän se senkin säätä. Perkele. Pannaan tuo kiinni. Lähdetään vaivuttamaan pikkuhiljaa kotiapäin. Menen sammoo tietä mitä tulin tuosta. Ne kehtoo tuohon mäelle lähteä. Mä huomenna tulen kyllä toista kautta tuohon mäelle. Mäjelle. Tehän mielenkiinnosta kahto paljon kun on kello. On 16.23. Joo. Eikä vähän pitempään nyt jo on. Helvettiin se tasku tuo. Ehkä vähän sen pitempään nyt on näköpäivä. Pikkusen pitempään. Kyllähän se pimeä kohta tulee. Tämä nyt pikkunen oli tuossa tekninen hankaluus oli tuo. Itäs mennäkään leijänä tältä ylempää tuo sähköjohto. Se vetää nuo liittimet tuosta kytkintäkotelosta. Senkin sain se. Pitäis ohtalampu vaan olla ehkä muuta. Senkissä. Nyt tuli kuitupuuta tähän ja huomenna tullut lis. En ihan minä arvelin, että minä tänään saan tämän kuvion tästä. Mutta en ihan suon. No huomenna sitten palataan. Katsotaan taas minkälainen tilanne on. Tilanteen mukaan eletään tässä. Nyt on sinne tuli kuitupuuroilla tuli sinne. Mätti. Joo, pitää laittaa nuo kassa ja ajellaan halli. Siinäpä se taas on tämä. Olikohan tuolla muuten teräketju öljyä. Niin tiukka tuo, että täällä jatko. Miten kauhe onkiks? Helvetti. On tiukka. No. Perkele. En auki, ei auki. Ja se pitää olla jo. En helvetissä. Pitää olla jo kaikki. Kaikki keippeet ennenkin. En auki, en helvetissä auki. Minä kerran kiinni. Kiinni onne. Kortele sitten jengoja siitä. Onhan vielä.
Onko se edes jengiä perkele? Pitkät jeng. Oikeutus on kohta hölä. Sieltä varsi on nyt kestänyt. Damaagia ossi. Isompia damaagia ossi. Damasko. En nauhoita minäkään, perkele. Katoin tuon teräketjuöljyn tuossa. Pääs ne isompia damaakeita. Taja olla. Lätkut on vielä. Lätkut on itijäkki sinne. Tuo on kyllä. No murtuu tätä alkuperäinen. Älä tuu. Posahtaa vielä yhdenpä. No hienkin tuolta, niin se vetäisi tuonne päin. No. Johot. No pistokkeet. Se on tavallaan sulakkeena siinä. Niin se ei katkaise niitä, vaan se, ne pistokkeet vaan niistä. Tätä on vielä. Tuohon jokkissa, että ne käyvät tuon. Vähän sen tuon. Tuon tuota. Jossain tilanteessa tuo. Vähän niin kuin nurinpää. Kyllä tuon karsi. Nyt on vaan taas, kun on sulaa puun, niin tuota kuoriin tuos. Tuos, tuos. Se nyt on. Kekkiintä siinä. Semmonen oli. Vuosikymmenen ensimmäinen savottapäivä. Ja ihan kohtuu onnistunut päivä, ei sinne mitään. Loppuiksi aika paljon tehty vaan sain. Tuota. Kaiken kaikkiaan ei se ottaa hakepuut mukaan. Niin. Nyt mottimieriä osa, mutta kuitenkin, ettei aina jonkun puun poikki. Enempi kuitenkin kuin mitä sahalla tekisi. Ja samalla tavalla pitää tien varressa olla kasassa, niin ei perkele. Selkä olisi poikki, mutta huomenna se sitten. Huomenna taas näkemiin ensi joulu, eli huomenna taas jatko. Jos elossa olisi, ei ole elossa, niin. Ehkä sitten emme jatka. Varmaankaan. Ihan on plussan puolellakin.